Huomenta. Nyt se olisikin lopulta se aamu, kun lähdetään reissuun. Ja rouvahan on jo tuolla reissussahan on ollut tämän viikon muutaman päivän Krakovassa ja tulee sitten minua vastaan sinne Helsinki-Vantaalle ja lähdetään huomenna sieltä. Eli tämä ensimmäinen stintti olisi mulla sitten ajella yksin tästä Joensuusta Helsinki-Vantaalle. Helsinki-Vantaan lentsikan-asemalle. Ja palasta naamaan tässä ja on tätä odotettu, kun töissä on ollut kiirettä ja hyvin on selvitty onneksi sieltäkin. Tästä se lähtee, hyvä aamupala. Takottu tässä tehdä, jotta jaksaa ajella. Ja koitan sönköttää tässä ralli englanniksikin vähän tätä reissua, että antakaa anteeksi se, jos sitten joku sitten katsoisi vähän tuollakin ulkomailla ehkä näitä höpinöitä. Yes, good morning. Finally this day we will be on our way to Alps. This day I will travel alone from home to Helsinki-Vantaa airport because the missus is already traveling. She's been a couple of days in Poland, Krakow, and will meet me at Helsinki-Vantaa airport. So today I will travel alone to Helsinki-Vantaa, and the trip truly begins tomorrow morning. But a little video of this day also. So, thanks for watching and follow us on our trip. Press the backs of our hands together. It's still wet, so the ink should transfer. Meet me at the side door. We'll sneak on. No niin, laukut on pakattu ja tosiaan eka stintti ajetaan sitten tällä meidän uutella CHR Plus sähköautolla, johon mä oon kyllä vähän ihastunut. Tää on taloudellinen, tää on tehokas ja tää on hemmetin hyvän näköinen. Joten tää vie minut nyt sitten Helsinki-Vantaalle. So, bags are packed and the first stint I will be driving our new CHR Plus electric car, which is wonderful. I love this car. It's efficient, it's powerful, and the most important thing, it's very beautiful. So, let's head to the Helsinki-Vantaa airport. Lataus suoritettu 55 kilowattituntia 34 minuuttia, OK suoritus. And charging completed 55 kWh in 34 minutes. That's good result. I've got a good buzz going. I'm never, ever, never coming down. No niin, Helsinki-Vantaalle on löydetty. Rouva löytyi tuolta ja käytiin syömässä. Niin tämä päivä oikeastaan sitten tässä. Huomenna palataan asiaan. So I found the missus and we had some sushi. And now we will stay overnight at the airport hotel. So we will get back tomorrow.